3, 2, 1. Mene 200. Yli jatkuu vasen nopee sillalle 250. Oikee, ei sisältä, 120. Vasen serpo, ei sisältä, 3 oikee täysmiinus, pitkä 100. Oikeeri kapenee 4, vasen täysmiinus, pitkä yli 4, oikee täys 5. Helppo vasen pitkä, heti pomppu, 180. Vaseeri. Jatkuu vaseeri kirraa. Jatkuu oikeeri. Yli 200. Oikeeri 8. Oikeeri kirraa. Yli suppuu 6. Vasen heti vaseeri. Yli 5. Oikee täysmiinus 7. Oikee täys 7. Vasen täysmiinus 100. Helppo vasen 140. Oikeeri yli 5. Oikeeri suppuu 6. Helppo oikee. Jatkuu hyppy. Heti vaseeri 5. Oikee täys 4. Yli 8. Yli heti helppo oikee 8. Tuo vasen ei sisältä 7. Helppo oikee pitkä 6. Keskeltä yli 8, vaseeri kirraa, suppuu, jatkuu, helppo oikee 5, vasen yli 3, oikeeri pitkä. Jatkuu yli, heti helppo vasen kirraa, huomioon 3, vaseeri kirraa, yli, ei sisältä 5, oikee serpo ei sisältä, kapenee. Jatkuu vasen. OK.